Tästä lähtee. Ei kukkua yhähän mitään palaa. Haluatteko te mennä siihen kuvattavaan? Ei ole pakko istua.
tämän nenänuhaa tilille. Puhistan ja sitten voi voi vaivastus ja atsii aivastus. Vaivastuksen vesiroton oma sieltä tarkoittaa aivan vaivaa ja sitä täytyy esiin kaivaa nenäliin. Niistää sen nenän vielä. Ja tällaisen voi vaivastus ja atsii. Kulta kärsii ammattinsa vuoksi tuhanpaa vesiköhää rykäystää. Ja nyt katsos, nyt se juoksi. Hei. Suoraan kaisaa vuoteeseen ja makaa jalat vuoteeseen. Ja kulta kaappa. Ja auttaa jatkuvaa. Kun he toistensa ohi kulkivat, he toisen silmänsä sulkivat väliin oikean ja väliin vasemman, miten kulloinkin tuntui sopivan. Ja Elinora sanoi, Elinora! Vasilora sanoi, Vasilora! Eivät nähdä osanneet puhua, näin kukkukajoja, miten suhtua. Semmosia kukkukajoja. Tällaisia kukkua. No niin, herra Piipo ajoi asemaa. Hän huusi hiihoa ja vespaa polkaisi ja jäi junan alle. Kuolen, huusi Piipo, liian aikaa. Hän huusi hiihoa ja kuoli myöhemmin. Oh, that one is...